Hyvää helsinkiläiset ja kaikki Helsingissä Helsinki-päivänä vierailijat. Minulla on suuri ilo ja kunnia esitellä teille Helsingin kaupungin kanslian, Helsinki City Hall Dancers -tanssiryhmä. Tämä harmaiden virkamiesten tanssiryhmä on Helsinki-päivän kiertueella Helsingissä Helsinki-päivänä. Ja tässä, hyvät naiset ja herrat, harmaat virkamiehet Helsingin kaupungilta. Kaupungin hankinta-asioita hoitava kaupungin asiamies Kaisa. Oikeuspalveluiden oikeuspalveluassistentti Minna. Tietotekniikka- ja viestintäosaston tiedottaja Jaana. Kaupungintalon virastomestari Sari. Elinkeino-osaston kaupungin kilpailukyvyn kehitysyksikön erityissuunnittelija Jenni. Tietotekniikka- ja viestintäosaston tietotekniikkayksikön ICT-kehitystiimin suunnittelija Pasi. Helsingin kaupungin talouden kanssa tasapainoileva erityissuunnittelija Mari. Ja minä olen tuottaja Päivi ja tulen kaupungin kilpailukyvyn kehitysyksiköstä. Helsingin oma pieni vallaton pesä. Rannassa, Kaukatorilla ja Espalla, tulla voi, kuinka säveltä mä soin. Helsinki pesä, Helsinki pesä, on tanssi Helsingin nyt Helsinki pesä. Helsinki pesä, Espanon pesä. Surkin kontekstin.
risteykset loppuvat ja mustakin jo on helpompi liinat vetäkin. Walking in Helsinki. Wow! Kiitos!